Otanko mä Sä voit startin tällä kertaa. Mä katson vielä, että mun puhelin on äänettänyt. No niin. All Gucci. Heippa rallaa. Tervetuloa, ketä kiinnostaa podcastin uuteen jaksoon. Mä oon Aapo. Mä oon Charlotta. Mä oon Marko. Yes. Toihan meni hyvin. Jep. Tänään tosiaan meillä on kulttuuripläjäys, sen tarkemmin määrittelemättä, eli puhutaan kulttuurialasta, siellä työskentelystä, mitä se tarkoittaa, miten me määritellään ylipäätään kulttuuria ja totta kai, koska se on aika poliittista, koska tosi iso osa kulttuurialan rahoituksesta tulee julkiselta sektorilta, puhumattakaan kolmannesta sektorista, niin sivutaan myös politiikkaa ja nykyhallituksen ihania päätöksiä aiheeseen liittyen. Mutta Mun on siis pakko myöntää, että vaikka mä oon itsekin silleen theater kid ja kaikkea, niin sit aina kun puhutaan silleen, että nyt kulttuuri, niin ensimmäinen ajatus, mikä mulla tulee mieleen, on aina just se sellainen, tiettäks, korkeakulttuuri ja ooppera ja hienot vaatteet päälle, niin kuin kaikkea tällaista. Mutta me puhutaan vähän ehkä laajemmasta asiasta kuitenkin. Kulttuuri on aika paljon laajempi. On. Musta tuntuu, että me voidaan lähteä sieltä jopa ihan ylhäältä määrittelemään kulttuuria. Musta tuntuu, että me puhuttiin eilen puhelimessa ja sä taisit vähän internetistäkin luntata, että mitä on kulttuuri? Miten näin niin kuin virallisesti kulttuuria määritellään, niin haluatko sä kertoa sun? Niin, että mitä mä löysin. Niin. No ehkä se niin kuin pääpointti on tietysti se, että se on niin kuin paljon enemmän kuin vaan se niin kuin taide ja instituutiot ja jotkut tapahtumat, että kulttuuri itsessähän on silleen literaali kaikki tai jotenkin kaikki semmoinen, mitä meidän ympärillä on ja mikä tekee meistä semmoisen yhteisön ja mitä tapoja meillä on, mitä kieltä me puhutaan, millaisia perinteitä meillä on, millainen arjen rytmi meiltä on, jotenkin tällainen. Mutta sitten varmaan kulttuuriala spesifimmin on niinku jotain muuta. Jep. Ja no, musta tuntuu, että me voitaisiin päästä Marko irti, koska sen takia sä oot täällä meillä vierailijana, että sä oot pitkään työskennellyt kulttuurin parissa, kulttuurialalla. Ootko jopa koko aikuiselämän ajan? Aika lailla mä jouduin tässä yhdessä toisessa jutussa miettimään sitä, mitä koska, niin ehkä joskus 95, 96, sillä kieppeellä on ekat tapahtumat, missä mä oon ollut mukana niin, että mä oon saanut jopa palkkaa tai jotain niin kuin rahaa ikään kuin vastineeksi jostain. Mutta sitten kyllä mä menen ala-asteelle asti, että sitten on ollut jotain joulunäytelmiä tai tämmöisiä, mutta mulla ei ole ollut hinkua olla itse esiintyjä välttämättä aina. Mä oon ollut vaan tykännyt tehdä niitä tapahtumia. Vähän jotenkin outo silleen. Mutta joo, ehkä semmoinen niin kuin aktiivisempi, niin puhutaan aikuisiästä, niin se on aika hyvä määritelmä. Joku semmoinen niin kuin 30 vuotta risat on ollut jollakin tasolla koko ajan tekemässä kulttuuriin liittyviä asioita. Paljon harrastuksena tai rakkaudesta lajiin vapaaehtoisena. Paljon myös apurahaprokkiksi ja sitten niin kuin sivua mun leipätyötä nykyään, mutta siis myös osa mun ammateista on niin kuin sinne viittaavia tällä hetkellä. Eli millaisia ne on ne jutut, mitä sä tällä hetkellä teet? Mun päivätyö, siis mähän teen sosiaalipuolen työtä, eli sosiaalista kuntoutusta, mutta mä teen sen musiikin keinoin. Eli se linkittyy jo tässä näin. Se on niin kuin, että mä itse olen ollut rakensin Vaasaan vedettä musapajan, missä mulla on asiakkaita ja musiikin keinoin kuntoudutaan. Se on mun arkityö, niin kuin maanantaista perjantaihin. Mutta sitten siinä ohessa mä teen. Tällä hetkellä se ehkä painottuu enemmän niin kuin kesään, mutta myös talvikaudellakin mä oon tapahtumistöissä. Mä eniten haluaisin, että tekisin kaikkein mieluiten eniten stage-managerointia. Sitä mä teen aika paljon. Mä tekisin mielellään sitä lisää. Mitä se tarkoittaa? Stage-manageri vaikka festivaaliolosuhteissa, niin se johtaa festivaalilavan toimintaa. Eli voitaisiin ajatella, että se on se festivaalilavan ylin esihenkilö ja vastaa kaikesta toiminnasta, mitä sillä lavalla tapahtuu. Sitten eri kokoisissa festivaaleissa tässä sit on hajontaa, että mitä se stage-manageri tekee tai mitä sovitaan. Tähän ei ole ohjekirjaa, totta puhuen. Meillä ei ole koulua, missä sä voit valmistua
tälle alalle tässä maassa. Mutta se on vähän noissa isommissa tapahtumissa, mitä mä teen, niin yleensä mulla alkaa, kun mä tiedän, että mihin festariin mä menen töihin. Sitten jossain vaiheessa mä näen, että mitä esiintyjiä siellä on. Ja kun lähdetään menemään lähemmäs sitä, niin mä rupean suunnittelemaan sitä festivaalia. Eli että mä käyn läpi artistien teknisiä tietoja, mitä ne tarvii, että niiden esitykset menee läpi. Mä rupean miettimään aikataulua. Festivaalipromottori ja nämä kertoo, missä järjestyksessä niin esitykset menee ja mihin kellonaikoihin. Mä rupean määrittelemään, koska artisti tulee alueelle, koska sen tavarat nostetaan lavalle, minkälaista preppausaikaa se tarvii, onko jotain erikoisia asioita, mitä huomioida, ja rupean koordinoimaan sitä. Aika tämmöistä niinku käytännöllisen kuulosta niinku koordinointia, ja ilmeisesti kun sä puhut festareista, niin nimenomaan niinku musiikkifestareita tai musiikkialalla saat ilmeisesti lähinnä työskennellä. Se on sitä mutta on mulla takana semmoisia niinku munkinlaisia tapahtumia, missä mä oon ollut niinku, sanotaanko kapilemestari tai seremoniamestarityyppinen, mutta hyvin erilaisia ne tietenkin, mutta niin musiikkialan festivaalit on se mun ehkä niin se leipä, siis laji siis silleen, että mitä mä teen niin stage-managerointiduunina. Toki mä teen myös niin ihan sitä stage-handy-hommaa, että on siellä niin osa vuoden keikoista on ihan sitä roudaamis. Mä tykkään vaan käyttää ammattimaisempaa nimeä kuin stage-handy. Roudari on asiallinen termi, mutta stage-handy on ehkä mun silmissä ruvennut vakiintua terminä, että puhutaan oikeasti niin kuin sit henkilöstä, joka tekee avustavaa työtehtävää, jonka pitää osata jo asioita ja niin kuin ymmärtää hieman sitä niin kuin, tavallaan toimintaympäristöä, missä me ollaan. Kyllä. Ja tietenkin muusikko mä oon myös. Et sitäkin teen koko ajan. Jonkin verran keikkailen, julkaisen musaa ja nytkin oon valmistautumassa studioviikonloppuun. Se on sitten niinku tavallaan, että nämä kaikki jotenkin niinku nyt on semmoinen sillisalaatti mun elämässä. Niin sä soitat kitaraa ja se on sun pääinstrumentti. Onko? Joo, kyllä. Jonkin verran mä oon soittanut bassoa ja joskus Pakon sanelemanakin on keikkailut basistina niinku bändeissä, mutta se ei ole viehättänyt mua soittimena niin paljon, mutta kyllä se taittuu kohtalaisesti. Ja kitara on sitten se pääsoitin. Sä kans, Aapo, oot tehnyt töitä kulttuurialalla. Niin, minkälaisia hommia sä oot tehnyt? Joo, no hommia, niin enemmän tehnyt harrastuksen puolesta, mutta nykyään toki niin kuin maksetaankin jonkun verran. Se on enemmän ehkä sitä, että mä oon tehnyt aina intohimosta niin kuin, jonkun aikaa tehnyt just näitä jonkinlaisia valo- ja videokuvaushommia, mitä mä oon nyt koitan rakentaa vähän sitä portfolioa ja freelance-juttua saada enemmän työnnettyä esiin. Ja toki sitten DJ-keikkaa mä oon tehnyt aika aktiivisesti, että niin kuin nykyään melkein niin kuin suuri osa viikonlopuista tai jonkinlaista DJ-keikkaa. Plus sit mä oon ollut melkein 10 vuotta musaopistossa. Mä soittanut rumpuja ja mun oli toiset melkein 10 vuotta taukoa siitä, mutta sitten mä olin myös sijaistamassa mun kaveriin niin kuin rumpalina semmoisessa opiskelijabändissä ja tehtiin ihan niin kuin hää ja firman pikkujoulukeikkoja ja kesäjuhlia ja häitä. Niin se oli tosi hauskaa, mutta mullakin on lähinnä niin kuin Markollakin niin enemmän just niin kuin musiikkipuolen taustaa. Ja niin. Mä sen verran heitän tähän, että mulla on taustaa myös, itse asiassa myös vähän muustakin. Mä oon tehnyt teatteripuolella apurahaprojekteja ja tehnyt teatteri niin kuin jutuis valo- ja äänisuunnittelua. Aikanaan yliopistoteatteri Rampilla on ollut aktiivi, niin mä siellä autoin kesäteattereiden tekniikan suunnittelussa, sitten joidenkin esitysten niin kuin valo kautta äänimaisemien tekemistä. Ja ne johti sitten siihen, että mä päädyin sit joidenkin näyttelijöiden apurahaprojekteihin mukaan ja sitten tehtiin vähän eri puolille erilaisia juttuja. Sitten tämmöistä nyhjää tyhjästä niin kuin sketsiviihdettä. Niissä mä olin usein kuskina, mutta joskus pakotettiin jopa lavallekin, kun joku oli sairasti. Siitä ei tullut oikein mitään. Sitten mä oon tehnyt elokuvia. Indie-elokuvia tuossa vuosituhannen vaihteessa. Niitä tehtiin niin kuin pieni määrä. Vielä oli VHS voimissaan DVD-levitystä, niin niistä saatiin niin kuin rahoittajaa, joka hoiti meille DVD-levitystä, VHS-levitystä. Saatiin yksi meidän leffoista niin kuin kansainväliselle elokuvafestivaaleille siihen aikaan. Tehtiin yksi pilotti-TV-sarja Sub-TVlle. Se kaatui, koska MTV3 osti muistaakseni Sub-TVn silloin ja kaikki tuotannot jäi. Mutta joo, että siellä on niinku tuommoisia rönsyjä
ollut, mutta sitten kun ne loppui, niin ne oikeastaan rupesi loppumaan kaikki. Että varmaan jotain muuta kulttuuria kuin musiikkiin liittyvää, niin varmaan ehkä niinku just intopiukeiden kanssa teatterijutuissa. Niin se on se impro. Joo, niin siinä mä olin muusikkona, mutta niinku, et se on varmaan viimeinen. Sitten siitä eteenpäin se on aika pitkälti ollut musaa. Jep. Hauskaa. Ja niin. Sano vaan. Onko se toiminut enemmän täällä niin kuin Pohjanmaa, Vaasa, seutu akselilla just niin kuin, joo. Toki niin kuin kulttuurialan työt vie mua nykyään pitkin Suomea. Et nyt mä toteutan semmoista lapsuuden unelmaa rokkitähteydestä sillä, että mä kierrän Stagemanagerina ympäri Suomea. Että se niinku, että nyt mä käyn niinku kesäisin reissaan paljon ja oon niinku on the road silleen. Mutta sitten taas suurin osa kuitenkin mulla on tässä Vaasan lähellä niinku ympäri vuoden, kun mä katson niin tässä. Mä katsoin täältä taide- ja kulttuurialan ammattijärjestö Takun sivuilta vähän tällaisia taide- ja kulttuurialan avainlukuja. Niin täällä kerrottiin, että taide- ja kulttuuriala työllistää jopa noin 130 600 ihmistä tilastokeskuksen mukaan. Tapahtuma-alalla kaikkiaan noin 200 000 henkilöä. Ja tämä taide- ja kulttuurialan osuus bruttokansantuotteesta on Suomessa toistaiseksi 3,2%. Täältä myös kyllä kerrotaan, että se on niinku reilusti alle EUn keskiarvon, joka on 4,4%. Että kasvupotentiaalia sanotaan, että on niinku valtavasti. Ja että tämä luovien alojen liikevaihto on vuonna 2022 ollut noin 14 miljardia euroa. Ja että se on syntynyt pitkälti yli 130 000 pienyrityksen ja yksinyrittäjän verkostoissa. Eli siis tämähän on niinku valtava työllistäjä myös tämä ala ehdottomasti. Ja sitten jotenkin että toi syntyy niin paljon tuollaisista pienyrityksistä ja yksinyrittäjistä, eli varmaan käytännössä niinku freelancereista. Aika lailla. Joo. Mutta mua ehkä kiinnostaa, että miten te näette sellaisen palkallisen kulttuurialalla työskentelyn ja sitten ehkä niinku vapaaehtoistyöt ja kolmas sektori, että niinku, mikä näiden jotenkin ero on ja millaiset roolit niillä on kulttuurialalla työskentelyssä vai onko se enemmän silleen, että ne niinku täydentää toisiaan? Mä näen ne täydentävänä mutta toi on hankala keskusteluaihe, koska sitä käydään koko ajan sitä keskustelua. Mutta se käydään välillä sitä keskustelua niin kuin ehkä lähtökohdasta, että missä menee vapaaehtoisuuden raja. Et vapaaehtoisuudessa, eli tämmöisessä niin kuin rakkaudesta lajiin harrastaminen, yhteisöllisyys, niin sillähän on tosi paljon arvoja. Niin kuin siis sille, että miksi se on tärkeää. Mutta sitten jos vapaaehtoisuutta ruvetaan käyttää tavallaan, miten se määrittäisi liian pitkälle, että ne laitetaan tekemään töitä, mikä kuuluisi jo jollekin ammattilaisille, niin se on aika hankala se rajapinta. Siis silleen, että missä kohdassa se pitäisi kääntyä siihen, että se niin kuin tavallaan laitetaan, että se ei enää olisi vapaaehtoisuutta, koska nyt pitäisi, niin kuin, on tiettyjä vastuukysymyksiä. Ihan siis silleen niin kuin oikeasti, että niin kuin jossain kohdissa tarvii sitten ruveta olemaan niin kuin aina ammattilainen tekemässä niin kuin jotain tiettyä työtehtävää. Mutta toisella puolella ne täydentää toisiaan, koska katsotaan Suomen markkinatalo niin kuin tilannetta ylipäätään tai kuinka pieni siis maa me ollaan. Eli meidän on vaikea saada niin kuin kaikkea kulttuuria olemaan niin kuin markkinatalouden ehdoilla täysin kannattavaa, jos joka ikiselle ihmiselle, joka on mukana siinä, maksetaan käypä palkka. Me tarvitaan niitä vapaaehtoisia musiikkitapahtumia tai meillä on teatterijuttuja tai tämmöiset. Siellä ympärillä on niin kuin tavallaan tarvetta, että on vapaaehtoisia, että me saadaan mahdollistettua asioita. Mutta just se, että missä ne rajat menee, niin se on semmoinen, mitä niin kuin on mun mielestä tosi tervettä keskustella ja käydä sitä debattia silleen, että missä nämä rajat menee. Kuten mä itse sanoin, että mä itsekin teen edelleenkin vapaaehtoisena asioita myöskin. Jep, toi on siis hauskaa, koska me ajateltiin täysin samaa asiaa, koska mä olin kanssa niinku tulossa siihen, että toi on nimenomaan, että varsinkin niinku monella taiteilijalla niin se on se, että jos sä oot vaikka freelance-taiteilija ja sut kysytään tilausta, että voitko sä vaikka tehdä meille jonkun graafisen suunnittelun johonkin, niin kuin, että me halutaan brändätä meidän joku tuote tai joku semmoinen, niin sitten just se raja silleen, niin kuin, että jos sä kysyt vaikka kaverilta silleen, että pystytkö tekemään tämän mulle ja sitten sä vaan oletat, että on hienoa, että mulla on niinku kaveri, joka osaa vaikka tehdä tämän designin meille.
mutta sitten se vaatii siitä niinku rahallista korvausta, niin sitten se on silleen, että no, et hetkonen, että eikö tämä ole vähän niin kuin sun harrastus ja vähän niin kuin sun intohimo ja niin kuin mielenkiinto ja niin kuin, että sillä oikeutetaan niin paljon just sitä, että ne ihmiset ei välttämättä, jos meillä ei ole taiteenalalla ammattilaisia, niin meillä ei sitten myöskään ole niin kuin kunnollista taidetta, niin kuin mitä voisi sitten puskea vaikka niin kuin kansainväliselle tasolle. Ja sitten mun silmissä, mitä se kolmas sektori ja se vapaaehtoistyö, mitä ei myöskään pysty korvaamaan, eikä sitä kuulukaan täysin korvata, niin se on myös näille, ketkä on ollut tarpeeksi ehkä niin kuin jopa onnekkaitakin ja tarpeeksi lahjakkaita, että he voi olla vaikka taiteen ammattilaisia, niin se on ehkä niin kuin ponnahduslauta sitten nämä kaikki niin kuin harrastusverkostot ja niin kuin edellytys sille, että meillä voi olla sitä ammattilaistoimintaakaan. Eli ne on ehdottomasti niin kuin toisistaan riippuvaisia. Meillä ei voisi olla niin kuin mun silmistä taiteen alan vaikka ammattilaisia ilman kolmatta sektoria. Ja että luonteet niillä tietyllä tapaa on myös niin kuin erilaisia. Mä en tiedä, miten esimerkiksi niin kuin Marko tämän näkee, mitä mä kerroin, mutta mä ymmärrän ton. Mä heittää itse asiassa siihen vielä semmoisen lisänäkökulman, että kaikki ei halua olla taiteen kulttuurin puolella ammattilaisia myöskään. Eli siis se, että niin kuin luova työ rakkaudesta lajiin, siis se, että niin kuin joillakin on vahvempi halu luoda ja tehdä jotain kuin toisilla. Mutta se, että osalla voi olla tosi upeita, niin kuin, vaikka niin kuin hienoja, jotka tekee hienoja maalauksia. Mutta ei ole semmoista sisäistä halua pyrkiä ammattilaisuuteen. Niin silloinhan jäädään semmoiseen niin kuin harrastaja, niin kuin vapaaehtois niin kuin alueeseen. Keino tässä nyt voisi tietenkin aina sitä, niin kuin myydä sitä omaa taulua eteenpäin. Mutta se tavallaan, kun puhutaan kulttuuripuolen niin kuin töistä, niin se on aika vaikea alue pärjätä. Et meillä on hyvin vähän semmoisia niin kuin vakituisia työpaikkoja siellä. Et ne on lähes aina poikkeuksesta kunnallisia tai valtiollisia rakenteita. Jossain niin kuin, totta kai meillä on niin kuin alueita, missä on niin kuin yrityksiä, jonka sisällä on ihmisiä töissä siellä, mutta se kilpailu tavallaan on aika kova sinne. Ja niitä paikkoja ei sitten lopulta kuitenkaan ole ihan hirveän paljon. Ja sitten taas ihmisillä voi olla se halu pyrkiä ammattilaisuuteen, niin jostakin ne lähtee hakemaan sitä osaamista, kokemusta, verkostoa. Niin aika usein se lähtee vapaaehtoisuudesta. Kyllä. Joo, mähän itse tosiaan olen harrastanut teatteria pitkään ja mä kyllä kävin Nätyn pääsykokeessa ja olen käynyt täälläkin pääsykokeessa ja tällainen. Mutta sitten jotenkin mä niinku olin just toi tyyppi, että mä tajusin, että en mä kyllä halua tätä tehdä työkseni, että se on niinku jo harrastuksena ihan hirveän sitovaa mun mielestä. Että sitten jos sä oot vaikka teatteritreeneistä pois, niin se haittaa niinku sitä koko työryhmää. Niin sitten mä olin silleen, että ei, tää ei ole nyt mun, että tää ei ole mun urapolku silleen, että tää on niinku kiva harrastus, mutta että haluanko mä tehdä sitä niinku. Ja ehkä siihen vaikuttaa just toi, että se näkymä on niin semmoinen, että se on niin kilpailtua. Ja sitten jos sä oikeasti haluat tienaa sillä, niin se on niinku, joo, tosi vaikeeta. Sitoutuminen on tosi kovaa. Kyllä. Jep, on. Ja etenkin jos sä oot ammattilainen, niin sitten sitoutuminen on vielä, niin, että sitä vaaditaan vielä ehkä niin kuin toisella tasolla. Siis täysin. Jos sä oot vaikka ammattinäyttelijä, niin se vaatii niin kuin vuosia kovaa työtä, plus se vaatii sitä aktiivista työtä niiden niin kuin produktioiden kanssa, mikä ei sitten näy sinne teatterin lavalla. Just mikä ehkä ihmisillä on sitten niin kuin voi olla vaikea ymmärtää, kun mietitään vaikka näiden ammattilaisten niin kuin palkkaa. Jep. Mitä ne sitten Kulttuuristahan näkyy ulospäin tosi usein vaan valmis tuote tai semmoinen niin kuin joku pieni postimerkin kokoinen niin kuin näkökulma yleisölle. Et teatterissa yleisö näkee sen näytelmän, mutta ne ei näe sitä harjoittelukautta. Tai sitä, että miten näyttelijät valmistautuu tosi kauan siihen rooliin. Tai muusikosta ne ei näe sitä, kuinka ne istuu yksin kotona opettelemassa sitä soitintaan. Kun muut kaverit on ulkona bailaamassa, niin ne treenaa jotain biisejä, kun niillä on keikka seuraavana päivänä. Kaikki tämähän jää pimentoon aina siinä, niin kuin puhutaan kulttuuri- ja taidealasta. Niin kuin yleisö näkee vain sen valmiin niin kuin tuotteen tavalla tai toisella.
Mikä teitä motivoi kulttuurialalle silleen henkilökohtaisesti? Koska mä just kerroin, että mä olen vaan silleen, että mä en jaksa tätä, kun tämä kuulostaa niin vaikealta. Niin mikä teillä on se semmoinen, niin kuin, että mikä teitä motivoi kulttuurialalla työskentelyssä? Hulluhan tekisi taidetta tai kulttuuria työkseen niin kuin rahan takia. Niin. Se on se intohimo ja varmaan niin kuin rakkaus sitä niin kuin lajia kohtaan ja kaikilla on varmasti niin kuin enemmän tai vähemmän niin kuin omat subjektiiviset näkemyksensä. Mutta ainakin itsellä se on se, että vaikka niin kuin rakastaa toimia niin kuin valokuvan, liikkuvan kuvan, musiikin parissa. Ja musta tuntuu, että mä voisin tehdä sitä työtä niin kuin tosi paljon ja se ei väsytä mua samalla tavalla kuin, niin kuin monet muut ehkä päivityöt, mitä mä voisin kuvitella, että mitä mä tekisin. Ja mä en tiedä, mikä mun tulevaisuuden urapolku vielä tulee missään nimessä olemaan, mutta sen mä tiedän, että kyllä mä haluan niin kuin tehdä noita mun intohimoharrastuksia tavalla tai toisella kuitenkin tulevaisuudessakin. On se sitten osa-aikaisesti jotain satunnaisia freelance-hommia tai sitten kunnianhimoisemmin muulla tavalla. Mikäs Marko, mikä sua motivoi kulttuurialassa? Meni ihan hiljaiseksi hetkeksi, kun mä yritin miettiä sitä. Joo. Siis tavallaan aina välillä siitä niin joutuu palaamaan, mutta kyllä mä oon varmaan aika lapsesta asti niin kuin jollakin tavalla koko aika ollut jostain syystä niin kuin kiinnostunut luomisesta, tekemisestä. Että ehkä niin kuin semmoinen levoton persona ollut nuorempana niin kuin lapsesta alkaen, mutta joku siinä niin kuin asioiden tekemisessä, parhaimmillaan mulle kulttuurimaailma on ollut niin kuin tiimityöskentelyä. Siis niin tyyppien kanssa yhdessä tehdään sitä asiaa. Niin bändissä on monta tyyppiä, näytelmissä on monta tyyppiä. Jopa tuolla, kun on festivaalin lavalla töissä, niin siellä on monta tyyppiä, jotka yhdessä tekee sitä niin kuin duunia. Toki mulla niin kuin kaikki koko ajan on aina nojannut jollakin tavalla enemmän sinne musiikkiin, mutta yksinkertaisesti mä vaan, niin kuin, siis musiikki on osa mun identiteettiä ja DNAta, että jotenkin ilman sitä mä en ole olemassa, niin se on tavallaan mulla se motivaatio mennä sinne. Taas sitten, jos niin katson sitä, että niin muusikkona se on edelleen se, missä mulla on ehkä suurimmat niin ambitiot olemassa. Sitten tämä kaikki muu, niin se on ollut vaan vahingossa ajautumista. Että niin, mä oon vaan vahingossa löytänyt sinne. Mä en ole niin kuin alun alkaen pyrkinyt. Sitten mä oon vaan yhtäkkiä sanonut liian monta kertaa joo ja sitten oon ruvennut oppimaan asioita ja päätynyt sinne. Toki sitten kun rupesi olemaan ovi auki isompiin juttuihin, niin sitten mä rupesin hakeutumaan kunnolla sinne ja sanoin, että hei, nyt mä haluan tehdä tätä ja katsoa. Mutta siellä on joku, itsellä siellä on vähän semmoinen ehkä omien rajojen kokeilu myös. Mä haluan nähdä, mihin musta olisi, kuinka iso jutu mä voin ohjata, kuinka iso festivaalin lavan mä pystyisin niin kuin handlaamaan. Niin se kiehtoo mua vähän myös tämä puoli siinä. Mutta sen takia musta välillä tuntuu, että stagemanagerit kaikki on vähän hulluja. Että siis se on tosi paineistettua duunia. Ja sitten tavallaan siellä tulee aika paljon vauhtia ja vaarallisia tilanteita niin kuin tietyllä tavalla, niin vaatii ehkä tietynlaista persoonaa. Mutta kyllä mä niin kuin rakastan tapahtumia. Niin. Siitä, kun ihmiset pitää hauskaa yhdessä. Se on siistiä. Mun mielestä se vaan liittyy niin paljon siihen niin kuin oman jutun niin kuin löytämiseen. Myös mä voisin hiastottaa niin kuin politiikkaa, että kuka tekee politiikan työtä niin kuin pelkästään sen niin kuin taloudellisen niin kuin tämä on totta. palkkion takia, niin siis äärettömän harva. Joo. Niin joo, kyllä mulla on frendit sanonut, että kyllä vähän sairas pitää olla, että politiikkaa niin kuin lähtee duunaa, että ei se en mä silloin ole eri mieltä. Miten te näette sitten niin tähän jotenkin suhteutettuna myös? Mä ajattelen, että me käydään tosi paljon keskustelua myös siitä, että niin kulttuurin arvostuksesta tai siitä kulttuurialan työntekijöiden arvostuksesta, mikä kuten niin kuin sanoitte, että se on semmoinen, mitä ei niin kuin kannata rahan takia tehdä tai että se voi olla, että siellä niin kuin palkkiot ei välttämättä ole niin hirvittävän suuria. Toki sitten on näitä jotain yksittäisiä supertähtiä, jotka voi varmaan laskuttaa vaikka mitä, mutta miten te ajattelette sille yhteiskunnassa niin kuin ylipäätään, että miten kulttuurialaa arvostetaan ja onko se muuttunut jollain tavalla ajan saatossa? Kyllä mä koen, että sitä arvostetaan, mutta ehkä niin kuin isommassa keskustelussa se jää aina tosi pieneksi suppeeksi. Varsinkin tämmöisenä ajanjaksona, kun kaikesta mahdollista leikataan, näyttää, että rahaa ei ole ja tehdään sitä ja tätä, niin sitten jos niin tämän tapaisesta alueesta tuntuu, että niin tosi helposti lähdetään leikkaamaan. Mutta
tässä on ehkä kokonaiskuvassa välillä tuntuu semmoinen, että me ollaan niin kuin Suomessa jotenkin niin kuin jäljessä tosi montaa muuta maata, niin kuin vaikka verrokki Ruotsia. Niin kuin, että tavallaan, että joskus lueskellut ja tutkinut asiaa itse niin omaksi ilokseni aika pitkälle, että kuinka paljon meihin loppujen lopuksi vaikutti se, että meidän naapurissa oli suuri ja mahtava Neuvostoliitto, joka saneli tiettyjä asioita aikanaan, tai sodan jälkeen niin kuin tilanne oli oikeastaan aika huono ja oltiin niin kuin tosi köyhä maa. Että niin kuin tavallaan ei oikein lähtenyt kukoistamaan semmoinen oma tekeminen ja joku ehkä semmoinen niin kuin mentaalinen niin kuin ajatus oli jopa semmoinen, että muut osaa maailmalla paremmin kuin me. Tämä tulee itse asiassa ilmi monien tietyn aikakauden niin kuin esiintyjien, muusikoiden elämäkerroissa muissa. Ei me sinne ulkomaille haluttu lähteä, kun me muut tekee sen paremmin kuin me. Ei me osata soittaa tai tehdä biisejä versus niin kuin Ruotsi tai Yhdysvallat. Että oli semmoinen alemmuuskompleksi. Vasta sitten, kun meillä rupesi bändejä lähteä ulkomaille ja yhtäkkiä ne ei kaikki tullutkaan maitojunalla takaisin, niin se asenne rupesi muuttumaan. Saman mä joskus tein tämmöisen urheiluanalogian tässä. Neuvostoliittoon vasta lähdettiin pelaamaan jääkiekkoa mentaalisesti. Mennään häviämään mahdollisimman vähän. Me lähdettiin häviämään mahdollisimman vähän. Sitten kun Suomi sai ekan kerran menestystä, sitten rupesi tulee uudet sukupolvet, jotka oli nähnyt, että me ollaan voitu menestyä. Niin niiden mentaalisessa maailmassa ei ollutkaan sitä ajatusta, että me mennään häviämään mahdollisimman vähän, vaan me halutaan mennä voittamaan mahdollisimman paljon. Meidän kulttuuri on mun mielestä vaivaa välillä vähän tämmöinen, niin kuin siis silleen, niin kulttuuritekijöiden kuin koko tämän meidän systeemin kanssa. Mun mielestä Suomessa ollaan vasta lähdetty kukoistukseen niin kuin kulttuurialueella. Siis silleen, että sitä on ruvettu ymmärtää, että se on taloutta. Sitä on ruvettu näkemään enemmän, että kulttuuri, taide, kenttä on osa meitä. Siis on osa tämän Suomen DNAta, osa sitä, että miksi me olemme olemassa. Mutta samalla tavallahan sitä mietitään sosiaali- ja terveyspuolella, että kuinka niin kuin näitä rajapintoja pitäisi saada niin kuin tiiviimmiksi, koska se tiedetään, että se auttaa ihmisiä. Niiden niin kuin sairauksissa niin on hyvä kuntoutusväylä. Että ihmiset voi paremmin, kun niillä on viihdettä tai niin kuin vakavempaa kulttuuria kulutettavaksi. Se arvostus on kasvamassa, mutta taloudellinen puoli, kuinka helposti tästä sit kuitenkin aina halutaan leikata, eikä nähdä sitä koko todellisuutta, että kuinka paljon tämä itse asiassa oikeasti niin kuin tuottaa rahaa, mutta se tuottaa sitä eri mekaniikoilla, se ei ole suoraa rahaa niin kuin Excel-taulukkoa. Niin. Ne on varmaan niitä kuuluisia välillisiä vaikutuksia, mitä sitten on niin kuin äärettömän paljon, että mistä vaan niin kuin erilaisesta tuotannosta puhutaankin, on se sitten musiikkia tai on se teatteri tai on se joku Vaasan EM-jalkapalloturnaus tai näitä, niin välilliset vaikutukset, se, että millaista imagoa se luo sille, niin kuin, mikä se mahdollistaa, on se sitten Vaasan kaupunki tai sitten miten ravintoloitsijat sitten pärjää paremmin tai hotellit pärjää paremmin, kun tulee ihmisiä tänne tai millainen vaikka, kun sä puhuit Ruotsista, niin millainen imago ihmisillä ulkomailla on Ruotsista, niin kaikki tietää Ruotsin, kuka ei tiedä Suomea kärjistettynä. Koska Ruotsissa, siellä on isoja yrityksiä, mutta sitten siellä on myös tosi isoja vaikka niinku pop-tähtiä, mitkä sitten vie niinku Ruotsia maailmalle. TV-sarjoja. Kirjailijoita. Joo, YouTubettajia, joku PewDiePie. On yllättävän moni maailmassa tietää. On. Mitä? Miksi tämä tuli mulle yllätyksenä? Maailmassa yllättävän moni tietää edelleenkin, mikä on appa. Jep. Nimenomaan niin että mutta sitten kun sun pitää laittaa se johonkin rahalliseen arvoon, koska me yleensä kaikki halutaan aina laittaa politiikassa, vaikka niin kuin, jos puhutaan leikkauksista, niin puhutaan aina niistä niin kuin rahallisista arvoista. Niin musta tuntuu, että kulttuurissa puhumattakaan sitten ihmisten niin kuin hyvinvoinnista, mistä ollaan siitäkin sivuttu tässä, niin mikä on hyvinvoinnin ja mielenterveyden rahallinen arvo, niin ei kukaan pysty sitä määrittämään, mutta itse mä näen sillä äärettömän arvon. Joo, toi on kyllä semmoinen, niin kuin, mikä tietysti itse kun työskentelee mielenterveysalalla, niin sitten aina jotenkin vähän niin kuin hiertää se semmoinen ajatus, että kaikelle pitää laskea se, niin kuin, tai siis mä tajun, että politiikka on niin kuin käytännössä sitä, että me päätetään, että miten me kerätään ja jaetaan rahaa, niin totta kai sillä on niin kuin väliä niillä numeroilla, mutta musta tuntuu, että nyt vaikka kun ollaan puhuttu just kulttuurialan leikkauksista, niin tosi paljon se on keskittynyt siihen, että mutta kun kulttuuri tuottaa niin kuin näin ja näin paljon rahaa, että sen takia täältä ei voida leikata. Että missä kohtaa vaikka poliittiset päättäjät ymmärtäisi myös sen niin kuin hyvinvointi
arvon tai semmoisen, mille ei vaan niin kuin voi laittaa hintalappua. Että miten paljon vaikka kulttuurikin niin kuin tuo nimenomaan sitä hyvinvointia, edistää mielenterveyttä, parantaa ihmisten jaksamista, tuo ihmisille sille iloa elämään ylipäätään, niin kyllä se on musta semmoinen, mihin ei jotenkin silleen saa edes, tai että se on mahdotonta niin kuin laskea sille semmoista, että no tämän arvo on X miljardia euroa Suomessa, mutta sitten totta kai kun lobataan, niin tällaista on pakko tehdä poliittisille päättäjille. Se, että ehkä tänä päivänä välillä asioita katsotaan jotenkin nurinkurisesti, tai no tietenkin näin kulttuurirakastajana, niin näen niin kuin tämän hetken osa niin kuin hallituksen toimenpiteistä aika niin kuin brutaaleina. Mutta Suomessa satsattiin sota-aikanakin siihen, että niin kuin meillä oli viihdytysjoukot. Että se, että niin kuin siis se merkitys jopa korostuu, kun on vaikeat aikakaudet menemässä. Et nyt jos koska katsoo niin kuin tätä yleistä maailman tilannetta ja katsoo uutisia, niin se on pelkkiä huonoja uutisia, YT:tä siellä täällä ja niin kuin tavallaan talous ei vedä ja sodat riehuu niin kuin tällä hetkellä tosi lähellä meitä. Ja on semmoinen yleinen niin kuin oikeasti aika niin kuin paskafiilis niin kuin silleen, niin miksi nyt ei laitettaisi niin kuin ranttaliksi, laitetaan sitä vähän lisää euroja sinne jakoon, että kulttuurilla niin kuin lähdetään tekemään ja nostamaan kansan mielialaa ylöspäin. Mutta samalla me luodaan myös makrotaloutta. Joka kerta, kun niin kulttuuri lähtee tekemään jotakin, että tehdään joku festivaali jonnekin, ilmaiskonsertti jonnekin, niin ihmiset kerääntyy sinne, ne kuluttaa, rupeaa tapahtua asioita. Mutta ennen kaikkea ihmiset tulee yhteen, niin ja tavallaan sieltä tulee se kulttuurinen hyvinvointi. Ja taas hyvinvointi rakentaa meidän kansallisidentiteettiä ja sitä, kuka me ollaan. Ja ihmiset, kun on humalassa jossakin pöydässä, pubissa, kuinka monet yritykset siellä on perustettu? Silleen oikeasti. Mä sanoin tämän itse asiassa hiljattain yhdessä paneelikeskustelussa, mihin mä päädyin. Että niin kun, mä rakastan jääkiekkoa myös. By the way, ihan oikeasti se on mulle niin henki ja elämä. Ja mä oon ollut jääkiekkovalmentaja joskus niin junnuja vetänyt. Mutta nyt mä vähän niin dissaan sitä puolta ehkä. Mutta kun laitetaan lätkämatsia, ihmisillä on hauskaa silleen jo muutaman oluen syö vähän jotakin niin kuin jäähallista vähän rasvasta paskaruokaa. Ja niin on tosi kiva. Voitti oman joukkojen matsin tai hävisin, se oli kiva kokemus. Sitten kävelee kotiin ja kaikki ok. Ja kunnes tulee seuraava peli. Mutta laitetaan kesällä hyvät festivaalit jonnekin. Ihmiset kokoontuu sinne. Ne on koko päivän tekemisissä siellä. Siellä ollaan pitkäaikaisella kentällä. Ehkä niin kuin jopa telttama-ajatuksessa. Laitetaan ainakin festarin, niin voitaisiin ruveta tutkimaan sitä niin yllättävän monta kertaa 9 kuukauden päästä meillä on uusi kansalainen tulossa. Että siellä se tavallaan niin kuin tapahtuu ihan eri tavalla. Niin kuin tavallaan se, että kulttuurin sisällä ihmiset löytää toinen toisensa. Siellä syntyy parisuhteet, siellä syntyy niin kuin ystävyyksiä. Aikanaan kävi itse kauan kuin Nummerokissa, niin kuin silleen kuin 10 vuotta putkeen tyyppisesti. Niin joka vuosi me nähtiin niin kuin meidän telttanaapurit. Se oli ihan pirun hauska. Me tiedettiin, että ne niin kuin Lapin hullut tulee siihen joka tapauksessa. Ja meillä oli hauskaa 3 päivää. Et kulttuuri voi yhdistää tämmöisissä jutuissa tosi paljon. En nyt kärjistä niin kuin tavallaan musiikin kautta tämä, mutta sama niin kuin pätee, että laitetaan teatteriin. Ylioppilasteattereilla on vaan mahtavia nyt ylioppilasteatterifestivaaleja ja semmoisia, missä niin kuin ihmiset reissaa ympäri Suomea. Sieltä syntyy ideoita. Ihmiset löytää toisiaan. Tieto vaihtaa. Sitä voidaan mennä niin pieni niin kuin makroalueisiin kuin vaan mahdollista. Ja tämä yleensä on se, mikä puuttuu julkisessa keskustelussa. Ja puuttuu semmoinen, että vaan otetaan miljardia tuolta pois ja tiiäks, sillä hyvä, yrittäkää pärjätä. Mutta sitten siinä keskustelussa puuttuu oikeasti niin se syvyys. Aleksis Kiven kirja ei olisi mitään, jos ei kulttuuria olisi tuettu. Ei se olisi pystynyt kirjoittamaan sitä, eli se olisi saanut tiettyä tukea siihen. Sibeliuksen teokset olisi jäänyt syntymättä. Ne olisi voitu arvottaa silloin, että ei kun leikataan, ei me nyt laitetakaan tuolle rahaa. Tai joku mesenaatit olisi ollut sitä mieltä, että ei tuolle taiteelle kannata laittaa mitään. Kulttuurin, taiteen arvo nousee vasta esille, että niin usein tosi myöhään. Niin, tavallaan se, niin kuin, mun oli just tentti ja siis kontekstissa opiskelen taideyliopistossa, eli puhutaan tosi niin kuin, taidepositiivisesta ympäristöstä ylipäätään, mutta siinä mä just kirjoitin esseen niin kuin Suomen taidekentän niin kuin rakentumisesta ja sen eri vaiheista. Ja siis, koska siis tähän oli valtiorahoitteisia päätöksiä, niin kuin vaikka Aleksis Kiven, niin kuin, että me lähdettiin, niin kuin fenomaaninen kulttuuri lähti syntymään 1800-luvun lopulla, niin sehän oli ylipäätään niin kuin valtiorahoitteista. Ja se oli se, minkä myötä meillä oli kieli olemassa ja meillä oli niin kuin muutama miljoona ehkä ihmistä niin kuin täällä Suomessa. Mutta meiltä puuttui se kirjallisuus ja meiltä puuttui se musiikki.
Ja sitten se lähti niin kuin syntymään iso semmoinen kansallisromantiikan liike, mikä sitten monen muun tekijän kanssa sitten johti niin kuin Suomen itsenäistymiseen. Että musta tuntuu, että pitkälti joku voisi väittää, että pitkälti niin kuin se, että meillä on ollut näitä kulttuuritekijöitä, niin sen takia meillä on koko Suomi-valtio käsite edes niin kuin olemassa sillä Sieltä tavalla, se mitä se on niin kuin nykyään. Sieltä se tulee. Eihän niin kuin ilman semmoista jotain, mikä yhdisti meitä. Kirjallisuus. Okei, alkuun kaikki osannut lukea edes, mutta sitten tarinat liikkuu. Oli runonlaulajia. Niin kuin Kainuun metsissä ja sieltä niin kuin tavallaan, mistä tulee Kalevalan asiat ja tämmöiset. Niin se on ollut suusanallista. Mutta kulttuuri on lähtenyt elämään. Se on ollut tarinoita. Se on ollut muinaisuskojen, pakanauskontoja ja asioita. Mutta se rupeaa muovaamaan kansakuntaa. Sitten kun se ruvetaan laittamaan niin kuin lihaa luiden ympärille, että se rupeaa olemaan kirjoitetusmuodossa. Sitten meillä rupeaa olemaan yhteinen äidinkieli. Me ruvetaan ymmärtämään yhä enemmän, se sana leviää, ehkä jopa identiteetti rupeaa kasvamaan. Sitten kun rupeaa olemaan musiikkiteoksia tai teatterinäytelmiä sun muita, mikä on omalla kielellä, niin kyllähän se sieltä rupeaa tuntua, että keitä me ollaan. Meillä ihmisillä on meidän DNAssa joku semmoinen yhteenkuuluvuuden tunne. Varmaan lähtee sieltä, että ei ihmiset olisi koskaan niin kuin evoluutiossa kehittynyt ilman semmoista laumaheimoisuutta. Siis mä jotenkin mietin eilenkin, kun tehtiin muistiinpanoja tähän jaksoon, että meillähän on nyt hallituksessa toki perussuomalaiset puolue, ja ehkä kokoomuksellakin on vähän tämmöinen niin kuin isänmaa-tyyppinen, tai isänmaallisuus on joku semmoinen olennainen palasta puolueen DNAta, niin jotenkin mietin sitä, että mikä olisi isänmaallisempaa kuin laittaa rahaa suomalaiseen kulttuuriin tai siihen, että meillä on suomen kielellä kirjoitettuja teoksia tai niin kuin suomalaista taidetta tai niin kuin musiikkia tai mitä vaan. Et jotenkin vielä kun laittaa niin kuin tähän kontekstiin, niin sitten jotenkin tämä ajatus siitä vahvistuu, että nimenomaan, että sehän olisi sitä isänmaan asiaa sitten. On ja siis taide ja kulttuuri myös niin kuin, välillä jopa käytän vähän kiusatakseni ihmisiä ehkä. Taiteella kulttuurilla on aina se oma itseisarvo. Mutta se on myös teollisuutta. Se on vientiteollisuutta myös. Se on vientiteollisuutta mun silmissä, kun rockibändi lähtee Suomesta kiertämään maailmaa. Mitä muutakaan se on. Se raha ei ole yhden bändin kohdalla iso. Se rupeaa pitkän ajan sisään tuloutumaan tänne päin. Mutta se on myös Suomi-kuvan viemistä eteenpäin. Se on niinku tavallaan meidän kansallisen identiteetin niinku rakentamista myös siitä, että me voidaan olla ylpeitä niistä, että hei tuolla toi menee. Mutta se bändi nostaa huomaamattaan joskus niin koko ajan sitä Suomi-kuvaa eteenpäin. Kuinka isoja juttuja joku Him on tehnyt, Nightwish on tehnyt, Rasmus on tehnyt. Siis nämä on niin ihan järjestettäviä juttuja, millä myös muokataan Suomi-kuvaa. Se on markkinointia myös, niin kuin valtion, niin kuin katsotaan, että osakeyhtiö Suomi. Niin tämä on niin kuin parhaimpia markkinointijuttuja on laittaa meidän kulttuuria maailmalle. Jep, ja toi on siis hauskaa, koska mun mielestä yksi niin kuin konkreettisimpia myös niin kuin lähiajan esimerkkejä tuosta on Kai. Kyllä. Ja niin kuin se, että siis kysyt joltain hallituksen edustajalta pari vuotta sitten ennen Euroviisuja, että no, laitetaan tuonne Pohjanmaalle niin kuin vöyriin rahaa, että siellä on tämmöinen niin kuin nouseva bändi, että ne on menossa Melodifestivaalle, niin ja että tuossa on niin kuin paljon potentiaalia. Niin ei kukaan olisi ottanut asiaa tosissaan, mutta sitten kun ne voitti sen Melodifestivaalin, niin sitten ne nousi niin kuin kansainväliseen suosioon ja sitten nähtiin, okei, tässä on paljon rahaa. Että tämä on iso juttu. Ja miten ne brändäs Suomi, saunakulttuuria. Ja sitten ne on niinku kaikkialla ja näin. Mutta toi on ehkä just se, että mitä ei nähdä, kunnes se tulee sitten silmille. Ja ruotsalaisten kautta. Niin, se tulee sitä kautta. Nostaa meidän oman kääriän, minkälaisen tempun se teki. Siis edelleenkin niin musta tuntuu kaikki ehkä täysin ymmärrä, kuinka niin kuin hullua se juttu oli, minkä ne hypäsi ympärille tuli. Käyttää meidän kieltä pärjäs noin hyvin Euroopassa. Okei, sitten mennään brutaalimpaa puolelle rahaa. Tästä eteenpäin se sen biisi, kuinka kauan se generoi euroja, mikä tulee siis muualta kuin Suomen sisämarkkinoilta tänne päin. Kääriä on varmaan niin oikeasti sillä tulolla, mitä se maksaa jossain vaiheessa verran. Se maksaa useammat UMK-kulut jossain vaiheessa. Kuinka kauan se niin kuin tavallaan generoi niin kuin asioita eteenpäin. Mutta se, että kulttuurissa just on välillä se haaste, että se niin kuin tavallaan ei aina tuloudu heti. Joku elokuva ei ole heti
kannattava. Se voi olla, että joku elokuva niin kuin menee tosi huonosti, mutta vuosikymmenien sisään sen arvo rupeaa olemaan eri. Ja sitten sieltä tuleekin, että se rupeaa niin kuin keräämään suosiota. Joku kirja ei välttämättä ole niin kuin ilmestyessään, niin se menee vaan ohi. Sitten se yhtäkkiä jossain vaiheessa rupeaa puhuttelemaan. Sitten se voi olla joku kulttuurihistoriallinen kulttiklassikko. Niin. Ja sitten se, että kulttuurin kauttahan niin kuin silleen, mun mielestä se on siistiä, että Kalevalaa niin kuin lähdetään nyt niin kuin ehkä hyödyntää kulttuurikentällä, että tulee jotain elokuvajuttuja ja tämmöistä niin kuin sen ympärillä. Mutta sitten se, että me ei niin kuin hyödynnetä edes mun mielestä meidän maan niin kuin kulttuuria ja taidekenttää kunnolla. Kaikkia niitä tarinoita, mitä tässä maassa on. Mutta se, että Lord of the Ringsiin on tosi lyhyt matka Suomesta ja Kalevalasta. Että kuinka paljon niin kuin Tolkien oli saanut täältä juttui. Että se, että niin kuin meidän kulttuuri on paljon rikkaampi kuin me välillä itse nähdään täällä. Mutta sitten jotenkin meillä on ollut ehkä liian kauan joku alisteinen niin kuin mentaalinen asenne, liian kauan, liian pitkään. Että nyt mä oon niin kuin iloinen ollut nähdä, että on tullut uutta rohkeutta. Mä niin kuin arvostan tosi paljon just jotain niin kuin tästä jopa omasta poliittisesta viitekehityksestä tulee Jokipin Mikko, joka on lähtenyt tekemään elokuvia. Et Lapua-elokuva oli merkittävä onnistuminen heille, miten niin pystyi näyttämään sen. Et niin kuin, ja ne otti valtavan riskin. Kertoi hienon tarinan, mikä kuuluu niin kuin tänne Etelä-Pohjanmaan niin kuin, tavallaan tarinoihin. Ne sai sitten hyvän onnistumisen ja sitten sai se vielä Netflixiin. Ja että tavallaan, että se lähti niin kuin viemään. Mutta näin se vie Suomi-kuvaa myös eteenpäin. Me kerrotaan meidän Suomen tarinoita siinä. Mutta samalla se luo koko ajan työpaikkoja. Se luo jotakin siellä ympärillä. Eikä se ole aina niin selvää se, että niin kuin, mä joskus niin kuin sanoin jostain tapahtumista, että niin kuin jo aina useasti puhutaan, että artistit maksaa paljon ja no niin ne välillä maksaakin varmasti. Mutta niin kuin, kun niitä konsertteja tehdään ja että mikä maksaa mitäkin ja kuinka paljon menee rahaa ja niin kuin valitetaan, että taas kunta tai joku valtio tukee jotakin instanssia tuossa. Mutta sitten kun me ruvetaan katsoa sitä, niin kuin, tavallaan sitä kokonaisuutta, niin yksi festivaali, niin kun se työllistää niin kuin siivoista taksikuskista lähtien, niin kuin grillimyyjiä, kaupankassoja, hotellihuoneiden siivoojia, täyttää hotelleja. Siinä niin kuin se festivaalin ympärillä on hirveän niin kuin iso se vaikutus. Mutta samalla se kunta myös saa markkinoida itteensä. Tulkaa käymään täällä. Yritykset voi yrittää näkyä siinä. Että tavallaan se, että millä voidaan ihmisiä saada sinne alueelle, niin ne voisi olla kulttuuritapahtumat. Millä me voidaan markkinoida sitä, että heitä on siisti kaupunki. Täällä tapahtuu hienoja juttuja. Kulttuuri on niin kuin siis markkinointia. Se on brändäämistä samalla, niin kuin tänä päivänä käytetään. Mutta se on samaan aikaan, se voi olla kaupungin identiteetti. Tästä mä oon välillä vähän kateellinen Seinäjoelle ollut se, että kuinka vahva niillä on niin kuin provinssirokki. Tätä provinssia, vähän vaihtelee millä nimellä se on aikakausina mennyt. Mutta se on vahva osa sitä identiteettiä Seinäjoella. Moni tunnistaa Seinäjoen provinssista. Ja aina kun provinssi on, niin kuinka hyvää markkinointia se on Seinäjoelle ollut. Että kaikki musa-alan lehdet ja mediat on kirjoittanut jo ties kuinka monta vuosikymmentä provinssista. Onnistumisista ja epäonnistumisista. Ihan sama, kunhan nimi on kirjoitettu oikein sinne lehteen, niin silloin on muokattu sitä kuvaa. Et kulttuuri on paljon niin kuin semmoisen niin kuin, että se on varmaan semmoinen, että sitten niin kuin meistä viikko jutella. Niin kuin silleen, että näitä lähdetään niin kuin penkomaan oikein kunnolla. Mutta sitten samalla kulttuuri on työpaikkoja. Kulttuuri sisältää paljon piilotyöpaikkoja, mistä mä itse paljon puhunut niin kuin eri niin kuin nuorisoryhmillä varsinkin, jotka vaikka haluaa olla muusikoita, niin pitäisi tienata saa rahaa. No sitten menee vapaaehtoisiksi, jos saa vähän rahaa jostain roudaamishommista. Mutta ei niitä roudarihommia välttämättä ole tuolla joka paikassa niin kuin Mollin sivuilla tarjolla. Mutta se on täynnä työpaikkoja. Ja se on myös niin kuin ihan aidosti niin kuin tämmöistä niin kuin markkinaehtoista työpaikkoja. Just tapahtumateollisuus julkaisi just lukuja vuoden 2024 ajalta. Se oli lähes 3 miljardia. Se on älytön määrä rahaa, mikä on pyörähtänyt siinä. On. Se työllisyysvaikutus on tosi iso. Et siellä on paljon alalla töissä semmoisia niin kuin kausityöntekijöitä, niin kuin minä. Kesä, se voi ampua aivan täyteen, mutta niin kuin, ja tehdä kesällä niin kuin iso osa vuoden tilistä. Niitä on paljon. Lavanrakentajat ja niin kuin tavallaan tämmöiset tapahtuman alueen rakentajat sun muut. Ne tekee pitkiä päiviä pitkin kesää. Näin se tuo työpaikkoja ja se tuo verotuloja. Se on tämmöinen yrittäjyyttä. Jep, ja toi on niin sitä konkreettista rahallista arvoa. Mutta sitten kun tuohon vielä lisää ne niin sosiaaliset ja mielenterveydelliset vaikutukset ja muut, niin
Niin. Se on win-win. Niin, ja tämä nyt, tämä nyt tulee toki tosi kulttuurimyönteisestä aspektista tämä keskustelu, mutta, siis, mutta mä aina myös itse pyrin siihen mahdollisimman paljon, että olisi kriittinen niin kuin niitä omia ajatusmaailmojaan ja näin kohtaa, mutta siis, että facts are facts. Siis jopa geenitekniikassa, siis ihmisten genetiikkaan kun on tutkittu, että voidaan eristää geeniä, mikä on niin esimerkiksi tämmöinen musikaalisuusgeeni. Että minkä takia tietyille ihmisille joku musiikki on tärkeämpää kuin toiselle. Se on geneettinen asia myös. Eli siis kuinka paljon DNAta niin kuin taide ja kulttuuri meissä on. Mä joskus heitän tämän läppänä, että joskus niin luolamies aikaa, niin ennen kuin meillä on ollut puhuttua kieltä, niin kyllä siellä on jotakin tansseja tehty ja rytmiikkaa tanssit. Ja jotenkin sitä örinää ollut ja ulinaa ollut se äänähtely. Sitten on tehty kalliomaalauksia. Että jotakin on haluttu jo viestiä ennen kuin meillä on ollut edes puhuttu kieli. Kunnon kulttuuri ei ole syntynyt. Ja me ollaan viestitty. Kyllä mä koen, että pitkälti niin semmoinen itsensä toteuttaminen on se sitten niin kulttuuri- ja niin luova alan niin tekemistä tai mitä vaan, niin se on niin äärimmäisen tärkeää niin jokaiselle ihmiselle niin yksilönä, koska musta tuntuu, että se on pitkälti semmoinen niin perustarve. Se on. Ehdottomasti. Ei me oltaisi ihmisiä ilmasta. Niinpä. No mennäänkö hei vähän kulttuurialla haasteisiin? Nyt kun ollaan tässä heti päästään taas siihen rahaan. Hehkutuskuplassa, niin mitä te näette, että on niinku kulttuurialan isoimmat haasteet nyt vai? Mulla on yksi, mitä mä haluan nostaa. No, nosta vaan. Mikä mulla on niinku, kun mä juttelin yhden meidän paikallisen kulttuuritoimijan kanssa, joka on itse joutunut siis Yleltä nyt työttömäksi viime aikoina ja hänen kumppaninsa on niinku freelance-muusikko. Eli siis, mutta elää myös työttömyyskorvauksella, mikä on ollut suhteellisen yleistä, jos on ollut vaikka niin kuin kirjailija tai taiteilija tai vaikka freelance-muusikko just. Että sulla on joku vaikka kaksi keikkaa kuukaudessa ja sit sä oot saanut niin kuin työttömyyskorvausta. Sulla on ollut suojaraha 300 € kuukaudessa. Sä oot saanut tienata sen 300 € ja sit sä oot saanut sen työttömyyskorvauksen siihen päälle. Sä pärjäät jotenkuten, mutta nykyään sitä suojarahaosuutta ei ole. Eli jos sä tienaat 200-300 €, niin se otetaan suoraan pois sulta siitä työttömyyskorvauksesta. Eli sun ei ole mitään järkeä edes tehdä niitä satunnaisia keikkoja. Ja ei puhuta isosta rahasta, vaan puhutaan niin kuin, mitä siis 3600 € vuodessa, mikä on niin kuin pieru Saharassa. Niin, valtion taloudessa, mutta sitten kun puhutaan, että paljon sä saat ruokaa 300 € kuukaudessa, jos sä oot vähävarainen, niin sä käytännössä elät sillä. Eihän se suojarahan poistaminen, sillä ei ole mitään vaikutusta valtion talouteen. Niin kuin siis silleen oikeasti. Ei niin kuin siis minkäännäköistä. Enemmänkin silloin se, että se 300 € menee suoraan takaisin kiertotalouteen. Kyllä. Eli se on niin kuin, niin. Nyt jää töitä tekemättä sen takia. Jep. Ja se oli hölmö. Se oli tosi hölmö ratkaisu. Mä olisin halunnut nähdä valtiolta ja niin meidän hallitukselta tässä kohdassa rohkeutta, kun me ollaan taloudellisesti haastavassa tilassa. Niin miksei voisi vaikka nostanut sitä 500 €. Mentäisiin toiseen suuntaan, eikä tähän niin kuin ikuiseen leikkaamisella, niin kuin, millä me tapetaan kaikki. Jossain vaiheessa me ollaan niin syvällä suossa tällä hetkellä, että ei mitään järkeä, niin nyt voisi oikeasti katsoa vähän eri tavalla asioita. Oltaisiin lisätty sitä rahaa. Suojaosuus 300–500 €. Meillä on edelleen paljon semmoista keikkaduunia, mitä niin kuin eri sektoreilla, en puhu pelkästään kulttuurista, vaan ylipäätään, siis niitä on nyt työpaikkoja semmoisia, missä ei ole välttämättä antaa sitä työtä, niin että sitä olisi enemmän kuin toi. Ja sitten taas ihmisillä on eri lähtökohtia, että mikä se duuni tekee. Opiskeluiden ohessa tehdään tietyn verran, mutta kaikkien jaksaminen ei ole samoilla tasoilla. Tai nyt joku voi olla taiteilijoita kulttuuripuolella töissä, niin osan ajasta niin kuin tavallaan ei ole duunia, niin on ollut työttömyyspäiväraha. Osan ajasta saattaa olla tosi hyvin duunia, eikä tarvitse hakea sitä työkkäriä. Et siis nyt niin tavallaan alueet on tosi erilaisia. Niin se mun mielestä niin toi suojarahan poisto, niin se sattui koko tapahtumaa alaa siis todella paljon. Siellä on niin kuin siis muutenkin jo siellä niin kuin henkilökunta niin kuin puolella pulaa. Korona-ajan jäljiltä se tilanne on ollut aika vaikea. Niin nyt sitten vielä viertiin tämä pois, mikä tarkoittaa, että on niin kuin vähemmän mahdollisia keikkaduunareita, jotka tulisi tekemään sen. Vaan nyt tarvii jo kohta taas, mennään melkein siihen vapaaehtoisuusalueeseen. Eli että niin kuin miten sä motivoit porukkaa, tuks tekee jonkun roadhouse-keikka jonnekin jäähalliin. Siinä on tulossa joku kansainvälinen hanke jostakin, mutta mä menetään mun työkkäriin, jos mä tuun tekemään. Niin
ei pointti. Sitten toi alvi niin kuin nosto vielä kaupan päälle, niin nyt mennään niin kuin metsään. Mutta se on totta, toi oli hyvä, että sä otit esille toi niin kuin suojausun poiston. Se oli ihan hirveä. Joo, ja siis jotenkin voisi ajatella, että hallitus on kuitenkin korostanut, että heillä on tämä työn linja, niin jotenkin tämä mun mielestä menee niin kuin aivan täysin sitä vastaan. Eihän työkkäripalvelu tai työkkäri, että miten se järjestelmä toimii, se ei mennä kunnolla edes ymmärtää freelanceriyrittäjiä. Siis se, että mä oon itse nähnyt tämän niin omassa elämässä niin todella karulla tavalla, että niin tavallaan korona-aikainen juttu, mutta siis se, että niin vaimon oli niin alallaan hommissa, mutta se on tavallaan oli yrittäjäpohjasta, niin lähti kaikki tulot. Siis oliko se 6 kuukautta jotakin. 0 tuloja. Asiakkaat ei saa tulla. Ja työkkäri ei ymmärrä, että tämmöinen ihminen voisi hakea työttömyystukea. Se ei päässyt siihen. Okei, sitten on tehty myöhemmin niin muutoksia, että pysty. Mutta semmoinen niin tavallaan silppuyrittäjä tai niin freelancer-yrittäjä. Esimerkiksi mä oon yrittäjä, mutta silti se on osan palkkarahaa. Mä saatan olla niin tavallaan yrittäjänä. Eli kun mä kauppaan itseäni, niin mä menen jollekin toiselle yritykselle töihin, niin se saattaa olla vaihtoehto valita, että onko se niin tavallaan verokortilla töissä vai niin laskutanko mä. Mä oon välillä joillekin, mä oon ihan niin siis töissä ja joiltakin mä laskutan. Et se on vähän, siinä on siinä on jotakin verotuksellisia ja logiikkaa, niin kuin, että miksi välillä valitsee toisin, mutta meidän työkärijärjestelmä ei tunne kunnolla sellaista tilannetta, että se saisi olla niin kuin freelanceri, niin kuin joka tekee montaa eri työtä. Tapahtuma-alan työntekijät, monet tekee monenlaista. Ne elää täysin sillä. Mutta joku saattaa olla silleen, että ne välillä käy ajamassa jotakin niin kuin kukka-autoa sen takia, että ne on sattu olemaan nyt niin kuin ajokortti sitä varten. Hiljaisella kaudella. Mutta sitten seuraavassa hetkessä se tekee äänentoista keikkaa tai roudarikeikkaa tai stagemanagerikeikkaa. Se tulee tosi monesta suunnasta rahaa. Meidän työkkäri ei ymmärrä kunnolla sitä. Onneksi on menossa parempaan suuntaan, mutta se saisi mennä nopeata. Ehkä toi on sillä koska kulttuuriala on nimenomaan just, että siinä kärjistyy se, että ihmiset tekee niin paljon yksittäisiä näitä keikkahommia. Meillä on niin paljon just näitä, niin kuin Marko sanoi, rakenteellisia ongelmia, että meillä ei ehkä yhteiskuntana ymmärretä sitä, vaan suhtaudutaan siihen, että jos joku on töissä, niin sitten se saa varmaan niin kuin joka kuukausi about sen saman palkan. Jep. Sä mainitsit, Marko, ton koronan tuossa ohimennen, niin no se oli tietysti kulttuurialalle niin kuin. Se oli edelleenkin sitä hintaa jossain määrin maksetaan siitä. Niin, mä just mietin, että no Aapolkin saattaa olla jotain, onko sulla olit se silloin? No mä olin silloin ravintola-alalla töissä, niin, mutta eli eipä sekään mennyt yhtään kauheasti paremmin. Se ei mennyt paremmin, mutta että millaista se oli niin kuin silloin ja millaisia häntiä siitä nyt edelleen on. En mäkään kaikkia alan rakenteita niin hyvin tunne, että mä näkisin yritysten Excel-taulukoihin, mutta okei, jossain määrin ehkä vähän rupeaa olemaan vanha vitsi jo se, että niinku korona-ajan niinku ongelmista puhutaan, mutta sitten toisella puolella se on ihan realiteettia. Eli todellakin. Tavallaan se, että niinku, siinä olikin muutama vuosi, että oli tapahtumia vaikea järjestää, niin se aiheutti velkaa tai niinku, että tapahtumat ei mennyt hyvin. Itse saattoi olla semmoisia juttuja, että niinku oli sopimusvelvoitteita, että joku artisti oli puukattu tänne. Ja sitten tavallaan sä oot jumissa siinä sopimuksessa, että pääsee irti siitä. Mutta kerran rajat on kiinni. Sitten se siirtyy ja sitten sä teet sen joskus niin kuin 4 vuotta sen alkuperäisen sopimuksen jälkeen. Ja totta kai se paljasti myös just sen, että meidän niin kuin järjestelmien haavoittuvuuden, niin sieltä lähti tapahtuma-alalta ainakin aika paljon ammattilaisia pois, eikä ole palannut takaisin. Osa tietenkin, että ne osa saattoi löytää hyvän päivätyön, sisätyön. Jäi sinne, mutta sitten just se, että kuinka niinku turvatonta sitten siellä alalla töissä olla. Et toi näytti se niinku todella karulla tavalla, että niinku meidän järjestelmä ei kunnolla ymmärrä niinku jotain pienyrittäjiä tai freelancer-yrittäjiä tai yrittäjiä ylipäätään, jotka niinku myy tavallaan omaa osaamistaan. Niin se ei vaan oikein niinku, se ei vaan oikein ymmärrä täysin sitä. Niin korona aika paljasti se aika karulla tavalla. Jep, sitten jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin vähän sama kuin just ravintola-alalla, niin ehkä niin kuin isommat toimijat osti näitä pienempiä toimijoita vähän niin kuin pois myös sitten. Jos puhutaan vaikka niin kuin jossain tuotantoyhtiöistä tai tuommoisesta. Niin. Kyllähän sitä näkyy tuommoista, niin kuin, että isot toimijat pysy hengissä. Ei kaikilla varmaan hirveän hyvin mennyt, mutta se, että ne, joilla on vaan enemmän niin kuin resursseja ottaa niin kuin tappiota, niin kuin ne pysyy hengissä. Tai skaalata ja ottaa velkaa ja ostaa kilpailua pois. Festivaalit tappelee yleisesti eri tavalla, mutta siis
niin kuin tavallaan, että kaikkihan kilpailee samoista euroista, mitä ihmisillä on lompakossa. Mutta samalla tavalla festivaalit myös jonkin verran tarvii samoja esiintyjiä. Kaikki on niin kuin tavallaan, se on sellainen symbioosi, missä kaikki vähän jotenkin kilpailee keskenään. Mutta korona-aikainen niin kuin tavallaan tilanne, kun kaikki joutuu niin kuin pulaan ja kukaan ei oikein tiennyt, mitä tehdään ja meillä ei ollut oikein minkäännäköistä järkevää kompensaatiomallia ja miten autetaan niitä, niin siis eniten mua surettaa ne pienyrittäjät tai semmoiset, jotka on edelleenkin korvia myöten velkaa siltä ajalta. Että niillä saattaa olla joku pieni kommandiittiyhtiö ja kaikki on henkilökohtaisesti velkaa. Sitten sä oot just hommannut uutta kalustoa, että no niin, nyt tulee elämäni kesä, kun kohta päästään sinne vuoteen 2020 ja kaikki kiinni. Sitten sulla on joku 300 tonnia velkaa. Silleen, mitäs nyt? Eikä pennin latiamista. Niin se oli aika brutaalia. Ja tiedän surullisia tapauksia, niin, että ollaan vedetty itsensä niin piippuun, että on sydänkohtauksia tullut tai burnouttia. Ja tämä ei ole pelkästään siis tapahtuma-ala itsessään, vaan siis kulttuuriala. Sitten kun on ollut mahdollisuus keikkailla, niin on ollut niin paljon velkaa korona-ajalta. Niin sitten ollaan tehty niin paljon duunia, kun pystytään, että päästään jaloille. Ja sitten menee terveys. Jep. Ja sitten ihmetellään, että miksi ihmiset ei uskalla yrittää. Tai Niinpä. Joo, ja sitten varmaan nyt kun ajattelee, että eihän sitten koronastakaan nyt kauaa ole 5 vuotta. Vähän päälle 5-6 vuotta ish. No joo, anyway. Niin, että siitä vähän niin kuin edelleen toivotaan ja sitten tulee niin kuin massiivisia niin kuin leikkauksia sille alalle. Niin ei se niin kuin varsinaisesti herätä luottamusta siihen, että lähdenpä tälle alalle vaikka nyt just yrittäjäksi tai luomaan jotain tapahtumaa. Sitten mä oon ymmärtänyt kyllä myös, että mä en tiedä, onko teille niin kuin tarkempaa tietoa tästä, mutta mä oon ymmärtänyt, että ihmiset ei esimerkiksi osta lippuja samalla tavalla kuin ennen. Että siinä, missä aiemmin saatettiin niinku just heti sen edellisen provinssin jälkeen ostaa seuraavalle vuodelle, ettei mitään tietoa, mitä siellä tapahtuu, mutta että ostetaan. Ennakkolippujen myynti on ollut heikompaa. Mä en ole varma, meneekö kaikki sen asian taakse, vaan se johtuu koronasta, vaan ehkä se on enemmän yleistä epävarmuutta. Kyllähän niin kulttuuritapahtumaalaa tai ylipäätään itse asiassa meitä rokotti ensiksi korona-aika. Sen jälkeen ei mennyt kauaa siitä Venäjän ja Ukrainan sota. Itä-Suomi on oikeasti pulas. Sieltä on tullut niin kuin venäläisiä turisteja. Eikä pelkästään venäläisiä, vaan Venäjän kautta tulleet ihmisiä myös. Ja isoja artisteja, vaikka ketkä on mennyt eikä Pietarina tullut sitten Helsinkiin. Mutta ja nyt meillä meni koko raja-alue kiinni. Minkä takia jotain artisteja saada Suomeen on, koska maailmalla on sellainen kuva, että Suomi on suurin piirtein sodassa. Niin kuin, voin sanoa, että kaikille yhdysvaltalaisille ei ole ehkä maantieto niin, kaikkein paras, mutta siis silti tämä oli niin kuin kärjistys. Mutta se, että niin kuin ennen Suomen kautta on voitu mennä, vaikka niin kuin artisti tulee Suomeen ja sitten menee Venäjälle. Nyt ei ole sitä tietää. Ja Viroon ei koko aikaa voi mennä myöskään. Että siinä meni yksi väylä kiinni, mikä tarkoittaa meille erilaisia esiintyjiä vähemmän. Mutta sitten taas meille ei tule myöskään idästä niin kuin ihmisiä kuluttamaan. Ei ole turisteja, jotka on tulossa tänne näin. Niin tämä sattuu niin kuin kulttuuri- taidekenttään tosi luja oikeasti. Ja sitten tästä tulee muutama vuosi, niin nyt ollaan sitten tietenkin, kun Suomi on niin kuin suossa taloudellisesti, niin sitä alkaa massiiviset leikkaukset. Ja tehdään aika hölmöjä ratkaisuja, just tämmöisiä niin kuin alviprosentin nostoa, mikä vahingoittaa, varsinkin tällä alalla, niin vahingoittaa tosi paljon. Ja poistettiin joku 300 euron suojaosuus. Tosi niin kuin lyhytkatseisia niin kuin juttuja. Ei se tilanne helppoa tällä hetkellä. Mä en hirveästi kuule hurraa-huutoja niillä kulttuurikentillä, missä mä liikun tällä hetkellä. Et se on oikeasti aika niinku surullinen tilanne jopa. Monet tutut niinku ammattimuusikot, jotka niinku siis populaarimusiikkipuolella niinku keikkailee paljon, niin on sanonut, että nyt on järkyttävän vähän keikkoja ollut viime aikoina. Ja näyttää kalenteri tosi niinku huonolta vielä niinku jonkin matkaa eteenpäin. Että jotakin niin kuin valon säteitä tulee jostain kaukaa, että ehkä ensi kesä rupeaa näyttää jotain vähän paremmalta. Mutta sitten taas globaali maailma, me eletään globaalissa taloudessa, riittää, että Israel rupeaa lisää sekoilemaan Gazan alueella ja Venäjä ja Ukrainan sota ei rauhoitu ja vähän ehkä jopa eskaloituu, niin me ollaan taas syvemmällä suossa. Mutta siksi just nämä on niitä aikoja, kun meidän pitäisi satsata kulttuuria ja taiteeseen. Kyllä. Ja Roomassa jo ymmärrettiin tämä. Silleen oikeasti. Jep, joo, ei, mä allekirjoitan kyllä Markon kanssa ajatukset. Joo. No mitä te ajattelette, että mitä
mitä pitäisi tapahtua tai millaisia poliittisia päätöksiä me voitaisiin tehdä, että kulttuurialalla työskentelyn jotenkin edellytykset olisi kestävämmät tai paremmat? Mä lisäisin tässä vaiheessa suoraan sinne, niin se olisi tietenkin vähän isompi muutos ylipäätään, mutta takaisin se suojaosuus työkkäriin. Tai sitten miksi voitaisiin mennä sinne perustulomalliin. Niin, ja perustulo kansalaispalkkamallia voisi jossain vaiheessa ruveta aidosti tutkimaan. Siitä olisi tälle alueelle paljon etua, mutta ylipäätään siis koko tuo työkkärisysteemi ehkä niin kuin vielä notkeammaksi. Joku juttu siellä on menossa, mutta mä en ole löytänyt sitä infoa, missä mietitään, että työttömän niin kuin henkilön tilannetta niin kuin haluttaisiin helpottaa, että se voi ruveta tekemään yrittäjyyttä tai niin kuin mikroyrittäjyyttä. Siinä olisi niin kuin viisautta sinne päin niin kuin lähteä menemään. Tuo alvikorotuksen voisi perua suosiosta mun mielestä, että niin kuin tavallaan noi on niin kuin oikeasti semmoisia, mitkä niin kuin vaikuttaa. Kaikki, missä me myydään lippuja, niin nyt se on vähän huonompi tilanne. Rahoituspohja, ainahan voi sitä pyytää lisää rahaa, mutta ehkä niitä rahan jakoperusteita olisi hyvä niin kuin miettiä ja tavallaan niin kuin, että mä tiedän, että tämä ei ole niin kuin, ehkä niin kuin, että sitä tarvittiin sekä kokonaiskuvaa niin kuin monelta alueelta niin kuin tarkastella, että miten niin kuin meidän valtiollisia niin kuin toimijoita, että miten se valtiollinen kulttuuri, taidekenttä, miten niitä tuetaan. Sitten taas niin kuin valtiolla on ne tavallaan omat, sitten on niin kuin kuntien niin kuin rahoittamaa, eli niin kuin teatterit, orkesterit ja tämmöiset. Ja sitten meillä on vielä niin kuin yksityistä sektoria, että miten me saadaan sinne niin kuin enemmän niin kuin pelimerkkejä eli euroja, mutta enemmän myös niin kuin muuta resurssia. Kyse ei ole aina pelkästään myöskään niin kuin ihan aina rahasta, vaan se, että voisiko meidän niin kuin, vaikka tässäkin on tämmöinen hassu juttu mun mielestä, se on edelleen varmaan ensi vuottakin kun mennään, niin kun meillä on eri aveja, niin niillä on vähän erilaisia tulkintoja itse asiassa joistain asioista. Eli niin kuin, siinä on hassu ero, että sä menet eri avista toisen avin alueelle tekemään tapahtumaa, niin sulla saattaa olla pikkusen eri tulkinnat niissä säädöksissä. Että niinku, kaikkia tämmöiseen niinku voisi vähän yrittää kiinnittää huomiota. Mikä on avi? Aluehallintoviranomaiset. Niin, okei. Eli haetaan lupaprosesseja, että niinku, miten voidaan tehdä tapahtuma, festivaali. Ja avi on yksi, minkä kanssa käydään läpi, mutta siellä on semmoisia tulkintaeroja joissain pienissä jutuissa, niin eri alueilla sovelletaan erilaista tulkintaa. Se on onneksi niinku ruvennut menemään aika paljon lähemmäs toisiaan, mutta tämä niinku vain siis kertoo tästä, että Suomi on iso maa loppupeleissä. Ja meillä on niin kuin lähtökohtaisestikin jo niin kuin pieniä eroja siellä täällä, niin kuin ihan meidän siis byrokratian sisällä, niin mikä on mun mielestä vähän hassua. Mutta niin, mitä me voitaisiin tehdä enemmän? Motivoida ihmiset käymään tapahtumassa, mutta niillä ei ole rahaa, koska nämä on YT:t. Kukaan ei uskalla käyttää rahaa. Halutaan säästää. Ensi kesä mua vähän huolettaa silleen, että ei tosi niin kuin hirveästi taloudesta missään ole tällä hetkellä, just nyt tässä ajanhetkessä, mitä me eletään vuoden 2025 loppua. Niin, jos te katsotte talouspuolen uutisia, niin joskaan siellä nytkin 5 tai 6 uutista niin kuin jostain YT:stä. Jep, ja että meillä niin kuin BKT supistuu. Niin. Me ollaan niin kuin Euroopan ainoat valtioita, missä se supistuu. Kyllä, että jotain niin me tehdään. Niin kuin, että niin kuin kaikkialla on tosi synkkää silleen valtakunnallisesti, niin se on niin kuin, toki se näkyy, missä se näkyy ihmisten kuluttamisessa, ja koska kulttuuri nojaa siihen, että ihmiset niin kuin kuluttaisi vapaa-ajalla kulttuuria, niin on se niin kuin kulttuurin kautta me voitaisiin yhdistää meidän kansaa, ihmisiä. Enemmän rahaa sinne. Jep. Kyllä. Lisää sirkushuleja. Kyllä. On tosi vaikeaa. Niin, Joo, ja sitten musta se oli, sano vaan. Ei, siis mun tuli vaan mieleensä, niin että jos sulla on niin kuin puutarha ja siinä on kukkia tai jotain, niin eihän ne kasva, jos sä et lannata niitä. Et jos ne vaan niin kuin kuihtuu, niin sitten ne ei ikinä kasvaa. Et tavallaan ei niitä sinne tule lisää. Niin, että tämä on niin kuin talouspoliittisia näkemyseroja, mutta se, että jos sulla on laskusuhdanne aika ja sitten sä leikkaat kaikkialta ja toivot, että se lähtee kasvuun, niin se on tosi vaikeaa. Tässä ajankuvassa mä olin melkein yhden persuavautumisen kanssa samaa mieltä. Mä en ehkä pidä sitä näkökulmasta, mistä se siinä tuli, mutta
mä käyn vähän striimimaailmassa. Muusikkona, kun itse julkaisee biisejä, niin välillä vähän haluaa seurata sitä. Suomen kieli. Meidän äidinkielestä sitä puhuu varmaan noin, no sanotaan karkeasti 5 miljoonaa. Niin kun ruvetaan katsoa niin striimimaailman jättejä, YouTube, Spotify, Apple Musicit tämmöistä, 5 miljoonan pyöristysvirhe niiden niin kuin tilastoissa. Eikö ihan oikeasti? Suomessa joku artisti julkaisee biisin, niin se on ahdistunut, jos se heti striimaa niin kuin jotain 150 tonnia, että sitten se on vähän niin kuin epäonnistunut hitti. Kaikki ei pääse edes siihen 1 miljoonaan striimiin niin kuin vuodessa, niin kuin isollakaan hitillä. Kansainvälinen joku poppari, jos ei se ekana päivänä striimaa 1 miljoonaa, niin se oli niin kuin hutityyppisesti. Tämä on siis sitä skaalaeroa vaan, yritän niin kuin saada niin kuin teet hahmottamaan. Eli meidän kieli on niin pieni, että niin kuin, siis minkä takia mä ymmärrän, kun Spotifyta niin kuin haukutaan ihan syystäkin. Ja ihan ok, mikä siinä. Näistä kaikista toimista Spotify on kuitenkin ainut, jolla on palkattua henkilöstöä Suomessa ylläpitämässä meidän kielen niin kuin soittolistoja. Ei Apple Musicia ole täällä, ei YouTubea täällä ole, ei mitään muuta palvelua. Deezeri oli joskus, mutta se lähti jo kauemmas pois. Ainut palvelu, mikä antaa meidän kielelle palvelu. Tämä on mun mielestä niin kuin merkittävä asia, mikä unohdetaan usein. YouTube ei ole kiinnostanut, Apple ei ole kiinnostanut juurikaan. Eli tavallaan se, että niin kuin puhutaan meidän kielestä. Eli tämä on tavallaan liittyy se persuavautumiseen tavallaan. Siis se, että niin kuin meillä on meidän omat niin kuin äidinkielejä on suomi, ruotsi, sitten meillä on saami. Niin kuin, mutta meidän kieli on muuttumassa koko ajan. Ja meillä tulee siitä niin kuin enemmän finglishia, tulee slangisanastoa, sun muuta. Mutta meidän oma suomenkielinen väestöpohja myös laskee tällä hetkellä. Syntyvyys on alaspäin menossa. Meillä tulee eri kielivaikutteita eri puolilta. Ja paitavaa mä pidän sitä ihan hyvänä asiana. Siis sille, mutta mä puhun nyt niin kuin meidän tärkeimmästä osasta meidän kulttuuria, eli meidän äidinkieli. Se on aidosti ongelmissa. Niin tämmöiset ajat, kun nyt leikataan näin rajusti, niin sehän vahingoittaa meidän äidinkielen mahdollisuuksia. Kirjastosta säästetään, kaikesta tämmöisestä kulttuurista, mitä annetaan lapsille, säästetään. Kulttuuriperinnästä, kun puhutaan, niin se on niin kuin, että siihen me luodaan nyt semmoinen syvä kuoppa tällä leikkauksilla. Niin, jep. Tämä on niin kuin semmoinen tässä ajassa oleva niin kuin huolestuttava piirre. Suomi on niin pieni kieliryhmä. Ruotsi, mitä me ollaan käytetty tuossa noin. Mitä niillä on yli 10 miljoonaa asukasta? Vähän yli 12 kohta varmaan. Jotain sitä luokkaa. Joo. Okei, Suomessa 5,5. Jotain semmoista. Ruotsissa 10-12. Ruotsin kieltä ymmärtää osa tanskalaisesta, osa norjalaisesta, osa islantilaisesta. Hupsista. Meillä on yhtäkkiä 20 miljoonaa ihmistä, jotka ymmärtää jotenkuten ruotsia. Tämä on se skaalaero. Minne se raha valuu, kun puhutaan striimimaailman rahajaosta? Ruotsiksi. Jopa Suomessa on niin sitä ruotsin kielen kulutusta enemmän. Ruotsissa todennäköisesti kulutetaan vähemmän suomenkielistä materiaalia. Eli siis me ollaan oikeasti aika ahtaalla, kun ruvetaan niin leikkiä näiden lukujen kanssa. Niin sen takia mä en ymmärrä, että miksi meidän hallitus, joka kovasti on niin kuin isänmaamme puolella, niin me lähdetään leikkaamaan niin kuin asiasta, mikä on niin kuin meidän DNAta ja ydintä. Kyllä. En ymmärrä. Eli tällaiset terkut, Purra, Orpo, jotka varmasti kuuntelevat tätä, niin nyt isänmaallisuutta, kaverit. Hei, mä haluaisin loppuun vielä teiltä, Aapo ja Marko, kysyä, että mitä vinkkejä te haluaisitte antaa sellaisille ihmisille, joita kiinnostaisi työskennellä kulttuurialalla? Mistä kannattaa lähteä liikkeelle? Vapaaehtoisuus. Siis totta kai aina voi lähteä opiskelemaan myös koulut ja näin, mutta kannattaa käydä ehkä katsomassa vähän vapaaehtoisen roolissa myös. Miltä se voisi olla? Just niin kuin käydä tutustumassa teatteriin tai vaikka tapahtumiin töihin sun, mutta vapaaehtoiselle löytyy paljon eri rooleja. Siis sillä sä pääset ainakin näkemään edes vähän, että onko se, vastaako se jotakin sun haavekuvaa. Mutta mä haluan aina kaikkia kannustaa, menkää ja tehkää tätä. Kulttuuri ja taide, siis se antaa muutakin kuin vaan ehkä työn. Se on niin kuin, kouluja on, hakeutukaa kouluun, että vaikka se, menkää opiskelemaan vaikka viulistiksi. Jos et se nyt tuo sulle niin kuin ammattia, niin kuin sille, että sä pääset johonkin soittajaksi, niin se on ainakin ollut huikea matka, missä olet nähnyt huikeita ihmisiä ja saanut olla rakastamasi asian kanssa tekemisissä. Se on epävarma alue, mutta mun mielestä siihen ei pidä liikaa niin kuin jäädä hirttäytymään kiinnikään. Että ihmiset, menkää toteuttaa teidän
unelmia haaveita, kun te elätte kerran. Tämä on niin kuin one way trip. Niin se, että kaikki on epävarmaa. Aamulla kun sä herät, niin ties vaikka asteroidi tipahtaa päähän, kaikki on epävarmaa. Että niin pelko pois silleen, että uskaltaisi vaan lähteä kokeilemaan. Niin menkää ja eläkää, kokeilkaa. Mutta se, että sä pääset sinne alalle helposti, niin kulttuurin puolella mulle on toiminut, että itselleen tosi hyvin vapaaehtoistyötä. Sitä kautta mä oon saanut kontaktia ja verkostoa osaamista, mikä on sitten mun kohdalla tapahtunut se, että musta on tullut niin kuin palkattu ammattilainen niin kuin muutamissa duuneissa. Onko Aapolla jotain lisättävää? Ja kyllä mä oikeastaan ihan samoja asioita itsekin ajattelen, että menkää ja uskaltakaa unelmoida, löytäkää se oma asia, mitä sitten niinku haluaa tehdä. Musta tuntuu, että semmoinen niinku yleinen. Joskus kun mä aloitin soittaa rumpuja, niin mun oli jotenkin semmoinen tosi kapeakatseinen kuva, että okei, ne rummut on mun instrumentti ja se on niinku, että sitten mä niinku turhauduin, että jos oli suurin piirtein jotain niinku parempia rumpaleita tai jotain semmoista, niin nykyään niinku mä olin lapsi tollon. Niin mä nyt nauran tolleen niinku kuvalle silleen, koska niinku kulttuuri- ja taidekenttä on niinku, mä oon niinku löytänyt siitä semmoisen niinku kokonaisvaltaisen niinku ehkä niinku rakkauden ja semmoisen niinku elämänkatsomuksen elämään ja niinku valtavan määrän niinku hyviä niinku ihmissuhteita. Niin en mä tiedä mitä muuta sitten sä voit niinku kaivata elämältä. Se, että just niin kuin Marko sanoi, että tuleeko siitä sun ammattia, niin ei välttämättä, mutta että sulla on vain yksi elämä, niin tärkeintä mun mielestä se, että sä teet sitä, mistä sä itse tykkäät. Joo. Nämä oli hyvät vinkit. Kiitos teille. Tokkopa tässä itsekin lähtee kulttuurialalle duuniin. Sinne vaan. Voi olla, että mä jään ihailemaan teidän töitä. Mutta siis mun on pakko... sehän on se tärkein osa. Niin, eikö meillä niin? ei ole mitään, jos ei joku ole katsomassa ja kuluttamassa meidän kulttuuria. Juuri näin. Mun on siis pakko sanoa, että mä sain tästä keskustelusta hirveästi. Eli kiitos teille. Valtavan paljon hyviä näkökulmia ja en mä tiedä, inspiroiduin tästä, niin kiitos tosi paljon. Oli kiva jutella teidän kanssa tästä. Kiitos kun kutsuitte. Joo, ja toivottavasti sä, joka kuuntelit, niin sait myös tästä jotain. Meille voi tulla laittaa viestiä meidän Instaan, mutta nyt mä unohdin, mikä sen nimi on. Se on Ketä kiinnostaa podcast, eikö niin? Tai Ketä kiinnostaa podcast. Niin sinne voi tulla laittaa viestiä tai sitten laittaa kommentteja tuohon Spotifyhin tai YouTube-kommenttikenttään. Niin me mielellään kuullaan, että millaisia ajatuksia teillä oli tästä. Jep. Joo. Kiitos. Kiitos. Ja palataan sitten, kun Charlotte palaa reissusta niin uusien aiheiden kanssa. Viemään suomikulttuuria tonne Indonesiaan. Jep. Joo, yes.